Hei, olen Saila Tykkyläinen ja tuon valoa vaikuttavuuteen. Tavoitteellinen vaikuttavuus, eli mahdollisimman suuren kädenjäljen jättäminen yhteiskuntaan, ei onnistu irrallisilla ratkaisuilla ja yksittäisillä teoilla. Jos te haluatte vaikuttavuuskingiksi ja erottautua sillä, kannattaa tehdä strategia vaikuttavuustavoitteesta käsi. Mulla on täällä mukanani Tiina Hoskari. Moi. Meille vaikuttavuusstrategiaa kuvittamassa. Ihan liian usein ajatellaan, että vaikuttavuus on jotain sellaista, josta voi ostaa konsultilta arvio jälkikäteen. Hei, tuupa arvioimaan, oliko meidän palvelu vaikuttava? Se on aika turhauttavaa. Mä nimittäin haluaisin nähdä paljon enemmän yrityksiä, järjestöjä ja kuntia, jotka tekee strategiaansa vaikuttavuustavoitteesta käsin ja mieluiten vielä yhdessä yhteistyökumppaneidensa kanssa. Vaikuttavuus ei nimittäin synny sattumalta, vai kuinka moni jättää asiakaskokemukseen sattuman varaan tai budjettihaarukkaan osumisen. Vai avataanko teillä vuosibudjetti vasta tilikauden jälkeen ja jännittyneenä katsotaan, että mikä oli tulos? No tuskinpa vaan. Parhaimmillaan vaikuttavuusajattelu saadaan tulostavoitteisiin ja palkkioihin asti. Osaksi johtamista. Mun oma kokemus on, että mikään määrä koulutusta tai vaikutusmallien hiomista timanttisiksi ei riitä, jos hanskat tippuu arjessa. Ja tippuuhan ne, jos toimintaa ei johdeta siitä ajatuksesta käsin, että tässä ollaan nyt jotain yhteisiä ongelmia pienentämässä. Vaikuttavuus ei myöskään synny yksin. Useinhan tavoitteena on ratkaista jotain systeemisiä ongelmia, niitä yhteiskunnallisia sotkuja, ja siihen taas ei kukaan yksin pysty. Ihan ensimmäisenä täytyy määritellä kirkas ja innostava vaikuttavuustavoite, joka ohjaa teitä ja teidän kumppaneita kohti sitä suurempaa ja suurempaa kädenjälkeä. Tavoite kannattaa asettaa sinne 3-5 vuoden päähän, miksei pidemmällekin, ja lähteä siitä taaksepäin piirtämään vaikuttavuuspolkuja, joita pitkin täytyy kulkea sen tavoitteen saavuttamiseksi. Ensimmäisenä vastaan tulee ne muutokset. Mitä muutoksia ja missä teidän täytyy saada aikaan, jotta se tavoite saavutetaan? Aika usein täytyy muuttaa monienkin ihmisten käyttäytymistä, osaamista tai kyvykkyyksiä, ehkä myös rakenteita. No niistä muutoksista otetaan taas askel taaksepäin kohti konkretiaa ja nykyhetkeä. Minkälaisilla ratkaisuilla ja teoilla kukin muutos saadaan aikaan? Kenen panos on välttämätön? Kun kartta on valmis, jokaiselle polulle asetetaan mittarit, joiden avulla matkan tekoa ja muutosten tapahtumista voidaan seurata. Tällaisen vaikuttavuuskartan avulla te voitte hahmottaa ja välittää eteenpäin kokonaiskuvan siitä, miten joku tietty mieltä polttava ongelma ratkeaa. Jokainen polku voi sisältää paljon yksityiskohtia, vaikka niitä tulospalkkioiden perusteita. Polut voivat myös kulkea ristiin toistensa kanssa. Valtaisat kiitokset, Tiina. Sä oot luonut kokonaisen visuaalisen maailman tästä vaikuttavuuden arvioinnista. Tätä on ollut mielenkiintoista kyllä piirtää, ja mä toivon, että myöskin sinulle asia hahmottuu näiden kuvien kautta paljon paremmin. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Sitten vaan strategiaa piirustelemaan. Muista tilata myös se kanava. Moikka! Moi moi!